Apua! Jotain tuolta kyllä jostain kuuluu. Kuuluu, mutta nyt ei kyllä ole mitään. Eikä kyllä oikein jaksa murehtia. On tää kyllä ihan pento paikka tänään. Mut joo siis. Niin ajattele. Se uni voisi olla jopa sillä, että nyt joku ihminen näkee unta, että se olisi tässä mun sijassa. Tiedätkö sä? Tässä on nyt joku toinen ihminen, joka näkee unta, että se istuu sunkaan keskellä metsää ja sä käyttäydyt noin typerästi. No niin. No. Nyt sun kannattaa kyllä oikeasti sitten vähän niinku olla kiltti sille ihmiselle, joka näkee susta unta. Eli jos minä näkisin unta vaikka Scarlett Johansson. Joo, jos minä näkisin unta Scarlett Johanssonista, näkisikö hän minusta? Eli nyt mä oon niinku sitten Scarlett Johansson. Niin. Näytänkö mä sieltä? Mutta tuokio. Onko sä ikinä muuten hoksannut sitäkin, että monesti kun näkee mukavaa unta, oli se minkä aiheesta tahansa, heti kun sä hoksaat alkaa ohjaamaan itseä siinä unessa niin sanotusti, ja sit sä heräät. Vai pystytkö sä ohjata itseäsi, niin että sä päätät mitä sä teet ja se uni jatkuisi hyvinkin pitkään vielä? Joskus on käynyt niin, että mä pystyn ohjaamaan, tai mä tiedän, että on unta ja tietää mitä tapahtuu ja silti se on jännittävä. Auttakaa! Taas tuolla huusi joku. Joo, mä kuulin jotakin, mutta ihan kuin se olisi eksynyt. No, olkoon. Kaippa siellä joku se hoitaa tauteen. Eihän se on nytkö mitä pitkästi yli puoleen yö, kyllähän tässä vielä aikaa. Ei täällä. Mut joo, tosta oli kyllä joku tutkimuskin, tai en mä tiedä mikä se oli, mutta että on jotain tekniikoita mukamas, mitä sä voit harjoittaa, että sä pystyt unessa tekemään just mitä sä haluat ilman, että sä heräät. Ajattelin, että kyllä olisi mukava piestä montakin ihmistä. Silloin niin unessa nyt ei tarvitse oikeasti. Tai lentää, niin kuin teräsmies. Niin joo, ja onko sä muuten nähnyt ikinä semmoista unta, että sä juokset ja yhtäkkiä sä menee ne askeleet vaan pidemmäksi ja pidemmäksi ja yhtäkkiä sä oot ilmassa. No, sitten juoksusta nouset ilmaan. Siis tuohon se on mahtavaa, jos... Onko sä nähnyt? Joo, mä aika monestikin ja varsinkin viimeksi kun ihan hiljattain, niin Sokoojalla kotikylässä, niin siinä meidän pihatietä niin juoksi ja yhtäkkiä mä vaan nousin ilmaan ja ihan niin kuin hyvinkin korrektina näin sen ilmakuvaa siinä niin kuin siitä pihapiiristä. Kaikki ne yksityiskohtineen niin kuin ilmasta. Eihän mä ikinä nähnyt sitä ilmasta, mutta kuitenkin niin kuin mukamas sen näki. Mutta tiesitkö sä, että sä oot unessa? Varmaankin viimeistään siinä vaiheessa, kun mä tarpeeksi kauan sieltä ylhäältä tuijottelin. Mut joo. Mä en jaksa enää. Vieläkö se siellä vaikeroi se tyyppi? Onko sillä... Ei se... Ihanko se olisi huutanut, että se ei jaksa enää? En mä tiedä. Ehkä me on parempi mennä sisälle, ettei se vaan tuu tänne. Tässä on kumminkin... Eli siitä olisi vaan vaivaa, jos tänne muita tulee, jota pitäisi huolehtia. Tulkaa jo jumalautaa. Tää on ihan mukavaa ihan varentoutu. Nyt ei taas kuulu oikein mitään.
Ei, se oli vaan. En tiedä ehkä. No, ehkä se oli unta. Niin. Niin. Ehkä. Ei, tuo ei toimi. Ehkä nähdäänkö me unta? Olet me unessa. Ja kyllähän me ollaan tässä, mutta niinku... Ajattelin, että miten totakin vois muka pyöritellä, että kuinka usein säkin kumminkin heräät. Sit sä teet esimerkiksi aamutoimet. Oot menossa töihin ja sit sä heräät. Eli periaatteessa oot elänyt sitä aamua hyvinkin realistisesti. Joo. Sit sä heräät oikeesti. Mä oon joskus tehnyt sillä, että mulla on käynyt 2-3 kertaa se sama uudestaan ja uudestaan. Saakeli, se on väsyttävä. Tuo on kyllä. On raskas aamu semmonen lähtee sitten oikeesti töihin. Mitä jos joku tällä hetkellä näkee unta, että meistä, me ollaan tässä. Niin et se näkee koko tän tilanteen. Niin. Täytyy vaan sanoa, että hei, Soita, kyllä me susta tykätään. soita huomenna. Soita huomenna. Se, joka näkee nyt meistä unta, niin soittakaa huomenna. Pistäkää viestiä tai jotain. Voisi olla aika mahtavaa. Se olisi. Katsotaan, jos joku ilmoittelee. Ei saakeli, tuo kuuluu aika likeltä toi ääni. Pitäisikö alkaa nukkumaan ja laittaa? Kyllä me nyt oikeesti sammutetaan vaan nämä. Mä luulen, että mä pistän vaan tähän tällä rennosti nojaten, niin sammuta se kynttilä sieltä nurkasta, niin eiköhän se siitä. Ei.